Alankomaalainen taiteilija Jitz Bakker lahjoitti pronssiveistoksensa Europe Turun kaupungille tänään. Veistoksen aihe viittaa klassiseen mytologiaan. Turun kaupungin 76 ulkoveistoksesta pitää huolta Väinö Aaltosen museo. Kokoelmaan liitettävä Europe tuo mukanaan kansainvälistä lisäväriä ja antiikin myyttien tarunhohtoa turkulaisten arkeen. I'm very inspired by the Greek mythology and one of them is Europe. Näin perustelee yli 40 vuotta vapaana taiteilijana toiminut alankomaalainen Jitz Bakker Tervatorin puistoalueelle pystytettyä veistostaan Europe. Veistoksen aihe viittaa klassiseen mytologiaan. He loves girls, he loves women and he can let also the woman take with him and then he change his body in an animal and say, oh, to Europe, come, go with me and we go walk on the beach. And then he swim to Creta. Bakkerille oli alusta asti selvää, että Europe tulisi Suomeen ja Turkuun. Bakkerin taidetta on ollut Turussa esillä kahdesti vuosina 2004 ja 2006. Erityisesti turkulaiset ovat tehneet taiteilijan suuren vaikutuksen. A surprise that Finland is for us a cold land. It was so a warm heart that people were so friendly and so social and so arts minded that I say this is my city also. I close it in my heart. Turun ulkoveistoskokoelmasta vastaava Väinö Aaltosen museo on tyytyväinen saadessaan kansainvälisen lisän kokoelmaansa. Minusta on mielenkiintoista, että tässä on kuitenkin tämmöinen antiikin myytti, joka on tämmöistä meidän kaikkien semmoista ikiaikaista perimää, johon moni suomalaiskansallinenkin tarina perustuu.